Nämä on siis lautapelejä Suomen historiasta. Peleissä ei pyritä mittaamaan sitä, kuka tietää enemmän tai kuka tietää vähemmän, vaan pikemminkin kyse on siitä, että porukassa ja pelaamalla tutustutaan historiaan. Ja nämä on perinteisiä noppapelejä. Heitetään noppaa ja siirretään nappula, sillä tavalla mennään aina eteenpäin. Mutta aina kun nappula sattuu radalla numeroituun kohtaan, tarvitaan kirjallisuutta, eli pelisääntöjen historiavihko, joka löytyy sitten kustakin pelipakkauksesta aina omansa sieltä sisältä. Pelivihkon alussa on ensin pelisääntö. Säännöt on leikkimieliset, joskus voi käydä tuuri, pääsee eteenpäin. No, joskus voi olla taas huomattavasti huonompi. Siellä pelisäännöissä voi olla myöskin vaikkapa kysymyksiä tai tehtäviä. Mutta niiden pelisääntöjen jälkeen alkaa historiallisuus. Ja se tarkoittaa sitä, että näihin pelin kohteisiin liittyvien tapahtumien tai ilmiöiden kautta avataan peliin liittyvää historiaa merkittävästi paljon.